Eihän tosta Riku tuu yhtään mitään. Nythän on quattro-kelit. Ai sekö tässä meni? Ei sulla yhtään olisi tiedossa. No, tossa olisi pari. No. Käydäänkö kattoo? Me työntää, niin käydään katsomaan. Yes. Tämän videon tarjoaa OJ Service. Teemme hitsaus-, asennus- ja putkityöt ammattitaidolla koko Suomen alueella. Tiilikankaan talohuolto. Kiinteistöhuoltoa yli 20 vuoden kokemuksella Päijät-Hämeen alueella. Nyt ollaan täällä Hollolassa, kotikylällä, ja mulla on mun kanssa täällä Timppa. Morjesta. Morjens. Mä oon sut tuntenut yhtä kauan kuin sulla on toi auto ollut, niin mä en edes varmaan muista mikä malli toi on. Toi ihan S2. Se on alkuperäinen S2, uitettu joskus vuonna nakki ja kivi Saksasta tänne. Ei sun toimesta? Ei mun toimesta. Joo. Että mä oon omistanut auton 05 maaliskuusta. Okei. On se pitkään ehtinyt olla ja se on aika monta evoluutiotakin käynyt siinä välissä. No sanotaan, että olisiko tää nyt 3. evoluutio tällä hetkellä. Joo. On sinne pikkuhiljaa menty aina eteenpäin ja yritetty, että saataisiin lisää menohaluja ja silti pysyttäisiin niin sanotusti katuauto. Niin, kyllä. Se on aina ollut sulla kadulla käytössä. Ja... On, ja yritetään käydä kaupassa ja hakea maitoa kesäsittäin, jos on mahdollista. Juu. Muistaaks mä oikein, että se ei ole ikinä ollut hirveän pitkään, että se ei olisi ollut ajossa? Yhdessä välissä oli vähän reilu vuosi, kun ekan kerran laatikko hajosi. Joo. Sitten kun en itse osannut laatikkoa korjata, niin se meni yhdelle korjattavaksi ja sitten sillä jostain syystä kesti, en tiedä minkä takia, mutta se oli reilun vuoden pois ajosta. Tuntuu, että nuo vaihteistoremontit on monesti semmoisia, että kun viet jollekin, niin joo, siinä saattaa kestää. Seuraava kerran, kun se vaihdelaatikko hajoaa, niin sitten mä lupaan opetella sen itse. Joo, okay. Mulla on vuosi aikaa opetella sen. No, lähdetäänkö me katsoa heti konehuoneen puolelle? Voidaanhan me vilkastaa. Moneskos moottori toi nyt sulla on menossa siellä? No periaatteessa moottori on alkuperäinen. Joo. Että sitten niitä evoluutiot on tullut siinä sivussa. Eka vedettiin niin sanotusti vakiomoottorilla, vakioahtimella kaikki, mitä se jaksaa puhua. Ja sillä se oli ehkä parisen vuotta mulla käytössä. Ja sitten siitä hajosi vakioahdin. Se heitti jäähdytinesteet pakoputkeen. Ja sitten se vähän lähti lapasesta niin sanotusti. Että oli tarkoitus, että korjataan ja otetaan takaisin ajoa, mutta sitten sinne tuli pakosarjaa ja vähän kansipuolta ja pakoputkisto. Ja silloin mulla oli ensimmäisenä ahtina, minkä mä laitoin, niin mulla oli niin kuin Holsetin 50, mihin modattiin sitten karretin pakopesä ja siipi. Et saatiin T3 laipalle. Joo. Oli ensimmäinen versio ja silloin ajettiin vielä pensalla. Niin, se on viinalla nyt. Nyt se on viinalla, joo. Ei se jokaista ahdintahan meidän ei tarvitse lähteä käymään. No ei. Mutta nyt siellä on joku Borgwageneri. Borgwagenerin 369 SXE. Okei. Okay. On tällä hetkellä ja tosiaan viinalla ajetaan nyt. Ekalla versiolla oli pensal 609 heppaa ja 2,5 parin paineella. Okei, se on aika kovat paineet. No, jotkut sanoivat, että ei tule toimimaan, mutta hyvin se on pysynyt. Joo. Pitänyt itsensä läjässä, sanotaan. Sanoit, että bensalla oli 600 jotain. 609 on paras penkki tulos konehevosvoimia. Niin mitä sitten nyt viinan kanssa? No viinan kanssa nyt viimeiseksi, kun käytiin penkissä, niin oli 812 heppaa koneelta ja pyöräteho taisi olla 690. Joo, ihan kivasti. No joo. Onko Suomen tehokkain S2? Veikkaan, että ei ole. Joo. Et mä veikkaan, että löytyy, no katukilvellisistä en tiedä. Niin. Siihen en osaa sanoa, mutta pari on ainakin, mitkä tiedän, mitkä ei ole kilvissä, niin tiettävästi on. Niitä ei lasketa. Niin. Et mulla on sinänsä erikoista, että mulla on kaikki otteessa. Joo. Et se on katulailliseksi rakennettu. Sä kävit kesällä vesivehmaallakin ajaan, sillä itse en nähnyt vetoa
Mutta miten se kulki? No vaihtelevasti, eniten riippuu tuosta penkin ja ratin välistä olevasta ilmiöstä, mutta Joo. parhain veto oli 11.2 ja oliko 209 taisi olla loppu. Oliko sulla sliksit siellä? Ei semislikseillä. Uskaltaako sille lähteä ihan niin kuin paukkua vasten? Ihan paukkua vasten, että siellä oli viivalla muistaakseni 0,8 ja suti ihan surutta ykkösen. Niin kuin, että 60-jalkainen oli muistaakseni. Sitten se lähtee nousemaan sitten ahdot siinä. Niin, että kyllä se ykkösellä kaiken paineen ottaa. Okay. Ei siinä ole, että sillä pääsee ykkösellä siihen vähän reilu 2 kiloa. Joo. Että kakkosella se työntää nyt sen 2,7 kiloa, mitä se penkissä oli. Mutta vesivehmaalla me huomattiin ja ihmeteltiin, että kun ei menohalut ollut kaikki kohdallaan, niin mulla oli silloin jo hukkaportin kalvusreikä. Joo. Että mulla ei jahtanut kuin 2,4 kiloa, että sieltä puuttuu se 150 heppaa suunnilleen puuttuu vesivehmaana. Joo. Sekö sulla on nyt talven aikana ajat sitä hukkiksen? No hukkiksen vaihto, sitten mä otan siitä moottorin ja laatikon pois. Okei. Mä vaihan kytkimen sinne. Se on helpompi vaihtaa, kuin ottaa koko nippu pois sieltä. Kun se, että rupeaa ottaa laatikkoa tuolta alapuolelta, koska hammastaan kun menee laatikon yläpuolella, niin sitten konetta ei saa niin pahaa kuulua. Kun mä oon muuttanut tästä asioita niin paljon, että alkuperäisesti tässähän syylääri pitäisi olla täällä. Joo. Niin sit mä oon itse väsännyt tänne ton A6 syyläärin keulalle. Ja just. Niin se, mä en pääse niin kuin konetta kääntämään niin paljon, koska damperin ja syyläärin välissä on 3 milliä tilaa. Joo. Niin tästä katsoo, niin se on niin mä en pääse kääntämään sit niin paljon sitä konetta, että mä pääsin se hammastan sieltä. Niin se on nopeampi projekti ottaa koko moottori ja laatikko yhtenä pakettina. Koska... Ja sä oot sen tehnyt monta kertaa. Niin... Joo, ja Audi on suunnitellut asiat hyvin. Se on sellainen pyöreä... Kaikki ei välttämättä ole samaa mieltä sun lausunnossa. No, mutta moottorin pois ottamisessa, koska se on niin kuin tästä purkeentuu koko keula, että tästä hävii niin kuin lokasuojan. Koko keulan saa purettua välistä pois, niin sanotaan, että se on sellainen 4 tunnin urakka, niin sieltä on laatikko ja moottori pois. Siinä ei enää paljon vakiota ole tuossa moottorissa varmaan. No, lohkokampiakseli. No siinä ne on oikeastaan. Siinä ne oli. Siinä on niin kuin mitkä on alkuperäisestä moottorista. Onko tuo imusarjat omaa kädenjälkeä? Se on omaa kädenjälkeä, mutta itse en ole hitsannut. Sitten sen on käyttänyt hitsarilla. Että alumiini ei taivu itseltä. Ja peruspiirteittäin, niin siellä on Visekon männät, Ojennuksen Pasin kanget tuolta Riihimäeltä. Ne on ostettu silloin ihan ensimmäiseen evoluutioon, että ne on pysynyt kaikki hyvin siellä sisässä. No järeät H-profiilikanget, joo. Sitten siinä on Seiskaan kansi. Sitten siellä on Saxmannin nokat, mitkä on tehty niin kuin Turbon omista nokista, niin Saxmannin teki nokat sinne. Joo. Sitten siellä on itse, ostettu pakosarja. Edellinen oli itse suunnittelema kautta kaveri hitsaama. Mitäköhän muuta mä nopeasti siitä sanoisin. Paritonniset suuttimet, puolat, bensalinjat on kaikki 13 millin sisähalka siellä olevat. Pari järeillä pumpulla ja onhan siinä. Siinä on kaiken näköistä. Joo, ja kyllä nyt tulee tässä varmaan mulla kysymyksiä vastaan. Minkäs kokoisena hormilla tuo lähtee tuosta? 4-tuumaisella mennään alusta loppuun asti siihen, että tuonne kuskin penkin taakke menee 4-tuumainen. Onko sinulla siellä sitten joku sähköinen läppä? Siellä on paineilma, tai niin kuin ahtopaineen toimiva läppä, että puoles kilos aukeaa aina 4-tuuman ränni tuonne kuskin mä katselin, että se lähtee aika ahtaan näköisesti tuosta. Se on ahdas. Sanotaan, että siinä on saanut suunnitella kyllä. On, ja se menee sen apukuskin puolen vetarin kautta apurungon välistä, niin siinä on kummallakin puolella 0,5 senttiä tilaa. Siinä on niin kuin 0,5 sentin tila joka suuntaan. Joo. Ja sitten se jatkuu niin kuin kuskin penkin takaa, menee 3-tuuman ränni tuonne taakkeen, että siellä on sitten, että kuskin penkistä taakkepäin on 7 tuumaa pakoputkea, et ei ahista. Joo. Mä muistan pitkään, että siinä oli ongelmana, että sä et uskaltanut lähettää sitä niin kuin paukkua vasten, että voimansiirto ei sitä kestänyt, mutta mitäs nykyään sä sanoit, että vesivemaallakin lähdettiin paukkua vastaan? Joo, siis ensimmäinen ja voi sanoa myös toinen laatikko hajoaminen on tapahtunut siihen, että mä en uskaltanut lähettää sitä. Joo. Et se oli ihan siitäkin, että mä lähdin kierroksia vasten
ja sitten se nyykähti ja sitten se nykäs, niin se Niin antoi niin kovia juu. iskuja sinne, että sitten kun sen, sanotaanko näin, kaveripiirin painostamana kautta neuvomana, että anna soittaa vaan, että kyllä se kestää, ja sitten kun sit uskalsi kokeilla. Niin... Mutta siinä on kaveripiirissä aina se, että niille ei välttämättä ei, se on totta, mutta sitten taas kaveripiirissä oli ne varmaan ketkä sen on tehnyt, että sitten kun sen uskalsi kokeilla ja tehdä, niin sitten huomasi, että hei, että tämä on paljon smoothimpi tämä lähteminen, kun sen saa vaan lähteä ja löytää sen kohan. Nyt se ongelma on siinä, että pitää löytää se kohta siihen, että pysyisi siinä pidon rajamailla. Et nyt se haluaa tehdä sen ilmiön, että se sutii liikaa. Okei. Mites tuommoinen neliveto kadulla, kun se esimerkiksi sutii, niin minkälainen se on lähteä liikenteeseen? Vetääkö se sivulle oikealle? Se nyt mulla ei lukkoja ollenkaan, niin nyt se menee suoraan. Se menee suoraan, joo. Et se on siinä, että tätä voi sanoa kaksivetoautoksi, kun ei siinä lukkoa keskellä, ei takana eikä eessä. Niin se sutii toisella pyörällä takaa, toisella eestä. Just joo. Et yleensä se tekee sen ilmiön, ainakin Vesivehmaalla huomasi, mitä videoita on katsellut, niin apukuskin puolen takapyörä sutii ja sitten kummatkin etupyörät sutii. Se sen verran jaksaa keventää keulaa, että se sutii kummallakin pyörällä. Niin. Että, Miten se voimansiirron palikat, onko ne ihan S2 omaa? Ei, siellä on niin kuin vanhemman S4 6-lovinen 01 ja laatikko. Just. Et siinä ei ole sen verran, kun se silloin toisella kerralla hajosi, niin sitten vaihdettiin siinä samalla, niin siellä on hiilikuitusynkkarot. Joo. Et ne sai tuolta, ihme kyllä, ihan marmoritiskiltä sai parempia synkroja, niin pistettiin sitten, siellä on joka vaihteella paremmat synkrot. Okay. Jaksaa pysäyttää, siinä oli iso ero, että se jaksaa pysäyttää rattaat paljon paremmin ja ne menee huomattavasti paremmin tupaan. Joo. Mitäs sitten vetarit ja tommoset? No vetarit on, eessä on vakiot, nyt joutu viime kesänä. Onko niiden kanssa ollut ongelmiakin? On. Okay. Et sanotaan, että siinä oli just se sutimisilmiö tulee, niin sitten se mut meni 3 kertaa vai 4 kertaa on mennyt just se apukuskin puoleen takavetari poikki. Niin joo. Kautta, että se menee nivelen sisältä. Et siitä muistaa jo varan osaa ulkoa. Et sen muistaa, mutta nyt sitten viime kesänä hankin toi RG, oliko se RG Custom Ruotsista, niin ostin ihan teetetyt. Joo, Ruotsissahan nämä on suosittuja pelejä. On, ja sieltä ostin teetetyt vetarit, että niille oli niinku tehonkesto plus 800 pyörätehoa. Joo. Ja ne oli niinku toisiksi kalleimmat. Et yksi versio löytyy isompia ja niille oli lupaus, että kukaan ei ole vielä hajottanut, palauttanut niitä voiman takia rikkoutuneena. Tiedätkö Ruotsista vielä kovempia S2? On siellä Kempjörkkiä, milloin S2, mikä ajaa, aika moni tietää varmaan Stockholm Openin kautta sitä. Joo. Sitä tulee katseltua ja pyöriteltyä. Ja sitten siellä on tietysti ei S2, mutta 5-mukisella ajaa moni. Niin. Sitten siellä on Lilpakkaa ja mitä muita, niillä on A4 5-mukista. Joo. Et potentiaali on vielä. On, ja Björkkikin ajoi muistaakseni, olisiko, jos en hirveästi valehtele, niin varmaan melkein 10 vuotta 5-mukisella. Ja se työnsi sieltä yli 1000 heppaa pihalla ihan kunnolla. Ja ei vielä ole lähelläkään niin kuin maksimia. Ei, että mulla on se, että penkissä kun kävin, niin mulla on ahdin tapis. Joo. Sille ei enempää tuu, että se kokeiltiin, että sillä 2,7 kilolla pakopainetta oli se noin 3 kiloa, 3,2 kiloa sille välille. Me kokeiltiin yksi veto 2,9 paaripaineella, niin se oli jotain 6,7, niin me todettiin, että ei tarvinnut edes mennä rajoittimelle asti, kun todetaan, että se on tukos, että otetaan vaan se 2,7 ja se oli kaikki, mitä se antoi, että penkittäjälle oli ohje, että kaikki mitä tulee, niin otetaan. Joo. Se oli tavoite ja ne saatiin ja tulevaisuudessa tulee olemaan eri mutka. Joo. Mutta ei tälle ensi kaudelle ei vielä. Ei ensi kaudelle. Joo. Sanotaan, siinä on tarpeeksi. Porkki toi nyt saa olla toset. Nyt ensi kauden päivitykset on etutukivarren sisemmät puslat. Ne antaa liikaa periksi. Ne pyörät pyörii ihan omia sivuttaissuunnassa. Ne on nyt jo kyllä vaihdettu. Aina siinä lähössäkin? Juu, ne varmaan 5 senttiä vetää niinku haritusta. Siellä oli niin löysät puslat edes, vaikka oli powerflexit, niin ne antoi liikaa periksi. Nyt tein testinä, mulla on takana ollut pommimuovista tehdyt sisemmät puslat, varmaan 4 kautta, ja ne on vielä kestänyt ja ollut, niin nyt otettiin testiksi ja tehtiin eteekin. Joo.
Niin sehän maallikkoa varmaan vielä kiinnostaa, että minkä kokoinen tuo moottori on. No alun perinhan se on 2.2, että se on yhden kerran porautettu, niin sen voi aina karskisti sanoa, että se on vähän yli 2.3 tällä hetkellä. Sulla kun olet ollut tää niin pitkään, niin mitä siellä on kilsoja? Taitaa olla joku 240 000. Joo. Et mun ajossa on tullut, veikkaisin pyöreä 50 000. Joo. 50 000, että... Ei mitään, vilkastaanko vähän tuota sisustaa? Se vilkastaa. Niin tosiaan, tämähän on myös Max-Eku. Joo. Muutenhan tää on orkkiksi oloinen tää sisusta. No yritetty pitää, että pieniä modifointeja tietysti ei tällä puolella, mutta sitten on... Joo. No, keppi osuu heti ensimmäisen. Joo, se on vaihdettu vähän parempaa, että se aurinoma puurokauha, niin se ei enää... Mikä toi vaijeri tosta? Siinä on pakkilukko. Niin, on pakkilukko. Että se ei, niin sinne yksinkertaisesti ennen kuin sit käyttää, niin se menee pakin puolelle. Ja muuten kaikki omat mittarit. Orkkismittarit on siellä. Kaikki toimii. Ja muut tulee sitten tuohon tabletille kaikki. Muut tulee tabletille, että sieltä sitten ohjataan kaikki mahdolliset muut. Joku varoitusvalo sulla tuossa on? Siis siinä oli entinen paukku. Okei, joo. Et nykyään paukku on sitten pelkästään niin kuin ekun kautta. Ekun kautta. Auto kun ei liiku, niin aina on paukku käytössä. Okei. Et sit kun 2 kilometriä tunnissa menee rikki, niin paukku automaattisesti menee pois päältä. Joo. Et ole häkkiä ikinä ajatellut laittaa? No sanotaan, että se on kans tulevaisuutta. Mä veikkaan, että ensi kesän jälkeen se on vähän pakollinen. Että nyt tulee semmoinen aika. Nyt mä oon ajanut sen 11.2. Niin. Jos mä menen 10 puolelle, niin FHR vaatii, että... Sääli se on kyllä alkaa pilkkoon. 10 puolella oleva autossa pitää olla kaaret, niin siinä vaiheessa kyllä mä kaaret teen, on se oma turvallisuus, mutta sitten se on vähän mietittävä se, että minkälaiset, koska mä haluan kuitenkin kulun pitää suht kohta mukavana. Joo, ei sitten ei enää viitti lähteä kaupasta hakemaan maitoa silleen, että sä vedät eikä kypärän päähän. Joo, ja sitten mulla on se ongelma, kun mä oon niin pitkä, niin vaikka mulla on penkki alhaalla, niin sitten mulla kun kypärä on päässä, niin mulla on pääkatos kiinni. Joo, ja sitten sivukaaressa koko ajan kolisee pää. Et modifointeja nyt suurin on vyöt laitoin kuskin paikalle, että on paremmat vyöt. Koska se takapenkeistä luovu? Ne oli viime kesänä. Joo. Et sen mä tein muutoskatsastuksena, että tää on nyt niinku 2-paikkainen. Siihen asti mentiin 5-paikkaisena, että ollaan perheen kanssakin matkustettu. Että joo. Ja nytkin vielä pitää olla lasten kuulokkeet tietysti aina mukana. Joo. Muksut haluaa aina vuorotellen päästä kyytiin, niin mulla on yksi turva. Saaks parkkoa isofiksi kiinnittää? Ei saa, mutta mulla on yksi lasten istuin. Löysin ihan sattumalta. Se menee uitettu tähän penkkiin. Niin se menee ihan niin kuin, että sen saa niin kuin painaa tänne ja sit saa ihan normaali vyön, että pystyy matkustamaan niin kuin mukana. Et meidän pikkulikka ei tykkää, kun on pikkusen liian kovat äänet, niin sit se istuu peltorit päässä ihan iloisena ja kattelee. Että meillä on tapana käydä aina vuorotellen vähän ajelemassa ja kattelemassa. Joo, no se on ihan hauska harrastus. Että muksutkin pääsee mukaan. Joo, ei aina ihmetellä, mitä se iskee touhua. Joo. No joo, tää pakoputkihan on tällaista LBI-taso, tai koko luokan kamaa, että et laskenut leikkiä, että se on ahdas. Joo, siellä on todella ei ole ylimääräistä tilaa niin ylös laitettu kuin pystytään. Kyllä. Ja toi 3 tuuman ja 4 tuuman niin ero on ihan valtava. On. Vaikka se niin paperilla kuulostaa paljolta. Joo. Se on myös yksi, mitä mä yritän vielä ensi kesänä mitata, niin mä laitan tänne jonnekin niin kuin painemittauksen, että mä näkisin, mitä siellä pakoputkessa on painetta. Niin, mitä se tapahtuu, kyllä. Varsinkin sitä, että kun se läppä ei ole käytössä, niin mitä siellä on, kun se rupeaa siinä 0,5 kilon kohdilla aukeamaan tuo läppä, niin että mitä se vaikuttaa. Ihan oman mielenkiinnon huviurheilun vuoksi mitata sitä, että pystytäänkö me muuttamaan ja parantamaan johonkin suuntaan. Kyllä. Meteli on ihan hirveä, varsinkin kun tämä 4 tuumaa jää tänne auton alle, kun se aukeaa tuo läppä, niin silloin tuo kabiini se ei kyllä pysty keskustelemaan. No, ei. Sen kyllä tietää, koska se on auki. Sensurointia tulee siinä vaiheessa. Mitäs toi alusta? Alusta on tällä hetkellä vanhasta rallycross-autosta Bilsteinin teetetty alusta. Auto edellinen omistaja soitti ja sanoi, että olisi tällä ylimääräisenä. Miten se näihin äkkilähtöhommiin soveltuu? Erittäin huonosti. Sanotaan, että se pitopolitiikka on siinä, että se on hyvä ajaa kovaa, mutta se ei, siinä lähdössä se ei jaksa niijata tarpeeksi, että se antaisi takapyörille pitoa. Että se hävittää sen pidon, niin se on
nopea ja sitten kun sä vaihat, niin se nostaa niin nopeasti ylös. Niin, se tulee se on nopea. Niin, kakkosella sutiminen tulee sitten siihen. Joo, tälle ei hypitä kuitenkaan. Ei hypitä. Et auto on tällä hetkellä alimmaisen sanonut, mihin sen saa, että on siellä 10-15 senttiä kierteessä nostovaraa. Joo. Piikit saisi alle, jos haluaisi, mutta jarrujen päälle se ei mene. Joo. Haluaisin kyllä joskus käydä kokeilemaan ajaa jääradalla, mutta se on turha toive. Kyllä. Mites nuo bensalinjat on vissiin ihan Ne on rosteriset 13 millin sisähalkaisia olevia. Edellinen iso pumppu vaati, silloin oli minimivaatimus 13 millin sisähalkaisia. Joo. Ja se pumppu sitten halusi sanoa pitkän ajan jälkeen itsensä ylös, niin sitten vaihdettiin pariin Valproa Patelta. Ostettiin ja hankittiin ja pyöriteltiin Valprot. Ja se on toiminut hyvin. On, ja se on niin kuin sanotaan, että puoleen kiloa asti mennään yhdellä pumpulla ja sen jälkeen, lähtee toinen pumppu. Että sillä estetään taas sitten paljon sitä, että saataisiin se polttoaineen lämpötila pidettyä pienenä. Joo. Viinalla ajaa, niin sitten se haluaa kesähelteillä nousta nytkin liian kovaksi, että jonnekin mun pitää vielä tänne saada mahtumaan yksi polttoainelauhdutin. Että se pyörii kovalla kesäkelillä siellä 40-47. Niin se on pikkusen liian korkea. Kyllä se alkaa olla siellä jo. No, kyllä tänne johonkin. Kyllä se tonne takapäähän jonnekin. Ei sen miksei sitä laittaa. Ja mä pistän sen laudutuksen sitten niin kuin oman tankin ja sitten ton keräjäsäiliön väliin. Et mä jäähytän niin sanotusti kuumaa ainetta, mikä menee tankkiin ja tankissa yritetään pitää mahdollisimman viileä ja se otetaan sieltä sitten viileänä takaisin tonne. Kyllä, eikä niin päin, että yrittäisi sitä tulevaa bensaa. Joo, ei sitä mä en rupea ahistamaan. Että... niin, nimenomaan siinähän tulee sitten säkkivirtauksen kanssa. Joo. Ei mitään, otetaan auto alas, jutellaan tuossa korista vielä pikkuisen. Joo. Jarrutkin on saanut osakseen porakonetta, ne on varmaan isommatkin kuin alkuperäiset. No joo, siinä on vaihdettu alkuperäisistä, kun ne loppu vähän kesken, niin sitten otettiin sellainen modifiointi ja etittiin, että mikä olisi sopiva, niin otettiin Audin katalogista ja todettiin, että P5 RS4, niin siitä otettiin sitten jarrut. Sattui löytyy Hollolasta, kun yksi RS4-harrastaja halusi vaihtaa, kun sai jo rataa joo, niin sä haluat myydä mulle edullisesti sitä jarrutia. Joo. Saatiin pikkusen pysähtymisvoimaa lisää. Joo. Ihan hyvä kokoiset, että varmaan kyllä pysähtyy tämmöinen kevyt koppa. On, että eessä oliko 2, en muista. No 3,6 jotain, mutta niistäkin on sorvattu 7 milliä halkaisijasta pois. Joo. Koska mulla on yhdet vanteet tuolla, että mulla menee 17 päälle. Niin, jos niin mulla on mahdollisuus sitten hankkia sitäkin kautta pitävämpää tassua, että mulla menee se 17 niin siinä. Kyllä, että saa vielä niin paksumpaa profiilia. Niin, saa paksumpaa profiilia ja sitten renkaan hinta muuttuu aina radikaalisesti pienemmäksi. No sekin. 1 tuuma otetaan pois. Mutta sinänsä niin kuin siinä näkee Audin insinöörin taidon näytteen minun mielestä, että se oli sellainen 20 minuuttia, kun takajarrut RS4 pistettiin tähän. Kaikki muuta kuin heittelet kiinni. Okei, no siellä se on ihan kiva. Satulan korvakkeesta lähtien kaikki on samalla paikalla. Se on ihan kiva, että joku menee välillä niinkin päin. Et ainoa, minkä sinne joutui tekemään, niin 7 mm spaceri on niin kuin levy ja navan välissä. Et sen verran ne on tuonut sitä ulospäin. Se on niin kuin ainut modifioitu koko takajarruihin. Sinne meni käsijarruvajerit, sinne meni kaikki. Muuta kuin heitti paikalleen ja pisti vanteen kiinni. Hei, mahtava homma, että pääsit näyttämään sitä meille. Kyllä siinä oli paljon tapahtunut, mistä mäkään en muistanut yhtään mitään. Kyllä siinä on, ja paljon jää kertomatta, että kyllä siinä niin kuin, olisi monta tuntia viettää aikaa, mitä kaikkea sille on tehty. No hei, nähdään vesivehmaalla sitten viimeistä. Katsotaan, mitä se kulkee. Kiitoksia. Jees, kiitti sulle. Moro. No niin, siinä oli 4 vetävää pyörää ja 1 iso turbo. Seuraavaksi mennään katsoa 4 vetävää pyörää ja 3 turboa. Noniin. Moi, ollaan saavuttu tänne nyt. Terve.
Martin. No, miten kauas sä oot näitä autoja harrastanut? Ja onko sä aina lähtenyt Audeista? No itse asiassa autoharrastus on lähtenyt aika hyvin Audesta. Itse asiassa mun ensimmäinen Audi oli tätä väriä. Joskus 2007 tuli hankittua sellainen. Ja se oli etuveto. Sitä mä rakensin 10-11 vuotta, kunnes sitten meni lohko halki todennäköisesti. Joo, eli sitäkin vähän viritettiin. Sitä jo viritettiin, kun se on vähän semmoinen, että alkuun se oli käyttöauto, se oli loppuun asti, mutta se oli semmoinen käyttöharrasteauto. Joo. Niin se oli, joka vuosi piti päästä kovempaan, kyllähän. Joo. Se on Auto-ihmiset tunnistaa tämän oireen, että vaikka nyt tavallaan kilpailee vaan itseensä kanssa, että haluaa vaan päästä kovempaan, niin sitten se oli ei ihan kolminkertaistettu vakiotehoja. Mutta siitä ollaan luovuttu siitä ajatusmallista, että ei ole enää käyttö- ja harrasteauto sama auto. Ei. Joo. Et se tuli se melkein se etuvetoisuus siinä, jos me haluttiin tarpeeksi mennä kovempaan vartimoidilla, niin se vaan rajoitti niin paljon Kyllä. vetopito. Ja oli se muutama vuosi aikaisemmin kehittynyt idea tämmöisestä kolmiturboratkaisusta. Joo. Lähinnä sen takia, koska mä haluan tehoa, sitten tietenkin nelikko-pitoa ja silleen, ettei se ihan älyttömästi savuta. Niin sen takia on toi kolmiturbosetup, että saadaan ilmaa tarpeeksi koneeseen. Se kieltämättä kuulostaa tosi mielenkiintoista, mutta kerro vielä pikkusen siitä, että oliko se sitä harrastuksen aloituksesta, että oliko se sulla heti nämä turbodieselit vai oliko se bensahomma? Ei ollut. Siis mulla oli ihan semmoinen 90-luvun lopun G-Astra aikaisemmin käyttöauto. Joo. Sitten mä jossain vaiheessa, just 2007 syksyllä, kun se nyt oli, sitten mä ajattelin, että mä halusin tuollaisen tämän korisen auto. Ja sitten mä kävin hakemassa sellaisen ja sehän oli ihan vakiosta lastutettu ja se tuntui, että se oli nyt menee. Nyt menee lujaa. Nyt menee lujaa. Eihän se nyt ollut kuin joku 180 heppaa ja joku 400 nyt, niin se lastulla, mutta siihen 1.6, 1.8 tappisen 75 heppaseen verrattuna. Niin se on raketti, niin. Se tuntui, että se liikkuu, niin se oli tyytyväinen siihen, mutta sitä ei kestänyt sitä yhden kesän. No ei, sitä ei kestänyt. Menee. Joo, ja sitten se ei yhtään auta, kun täällä alueella tutustui sitten tietenkin erinäköisiin Volkkari- ja Audi-virittäjiin. Joo. Sitten samalla kun liittyy vähän Audi-klubiin ja tämmöisiin, niin sitä kautta. Nyt saa droppailla nimiä. No siis ehkä diesel-ihmiset tunnistaa enemmän Jukka A-nimimerkin. Jukka Asikainen pyörittää, tai ollaan nyt kimpassa vähän pyörittää turbodiesel.fi-sivustoa. Joo. Ja sitten aikaisemminhan oli vielä semmoinen diesel-sivusto kuin Holy Smoke. Mä en tiedä kuka muistaa semmoista. Se on tosi vanha. Varmaan ei monet muista. Mä ehkä kuullut jo. Joo. Niin sieltä löytyy lisäväkeä siihen virittämiseen. Meillä oli semmoisia vuosittain dynopäiviä aina. Sitten kokoontui tämmöinen dieselporukka aina keväällä ja oliko vielä syksyllä dynopäiviä. Niin sitten aina katsottiin, kuka oli viilannut välillä lisää tehoa ja kuka teki mitä. Ja se oli semmoinen hauska kombo, niin itse vähän liittyy siihen mukaan siihen porukkaan. Ja siitä sitten pikkuhiljaa lähti. Sitten ajettiin mailivetoja ja varttimailia ja kaikkea tällaista. Niin sitten aina oli, joka vuosi piti päästä eteenpäin, kun kaikki muut kerran laittoi lisää voimaa. Niin, kilpavarustelu lähti. Niin. No nyt me päästiinkin sitten mukavasti siirtymään tähän itse autoon. Niin kerrotko mikä auto tässä on nyt kyse? Siis tää on vuosimallia 2000, mutta itse auto on 99 ja Audi A4, B5-korimalli 4-veto, 2,5 litrainen turbodieseli, lähtökohtaisesti 150 heppanen. Joo. Manuaali, ihan 6-lovinen, semmoinen perheauto. Okei, no pitäisikö meidän sitten vilkaista sinne pellialle tässä vaan? Voidaan. Joo. Siellä on aikamoinen putkihässäkkä. No siinä on, ehkä sillä alkuun se näyttää vähän haasteelliselta hahmottaa. Joo, ja tämmöiselle bensa-ihmiselle. Niin. Joo. No, mitä me ollaan tehty tähän, niin siis vakionahan täällä on semmoinen tilanne, että täällä on vain niin tämän Isolahtimen paikalla yksi vakioahde. Niin me ollaan nyt laitettu, kun tää on V-moottori, niin tää oli mun mielestä logisesti järkevä laittaa 2 pientä ahdinta tonne pakosarjojen päihin alas. Josta menee sitten pakokaasut Isoahtimeen ja sieltä sitten pihalle. Tietenkin joo. Tietenkin.
siis mahdollisuus on se laittaa vielä yksi ahi, vielä isompi ahi siihen sitten 200 stagessa, mutta se on pullingimesten juttu. Ja se. Niin, pakokaasut menee siis näin päin, että ensin menee pikkuahtimelle, sitten se menee isolle ahtimelle ja sieltä pihalle. Ja imupuoli menee taas toistepäin, eli ensin imetään ulkoilma isolle ahtimelle, sitten se menee pikkuahtimelle ja sieltä se menee sitten koneeseen. Just. Eli siinä on ajatus se, että tämä ahni kun syttyy, tämä tekee painetta X määrän ja se paine kerrotaan näillä pikkuahtimilla. Eli siis kun turpa-ahnina on ilmapumppu, niin se ei välitä tavallaan siitä, että mikä paine tuohon imupuolelle menee. Että on siellä vallitseva ilmapaine, 1 baari tai 2 baari tai 3 baari. Se kertoo vaan sen ulos menevän paineen. Aivan. Eli joku nopeasti voisi ajatella, että jos tuo iso ahdin tekee tuossa 2 baaria ahtopainetta ja se syötetään tuohon pikkuahtimelle ja se kerrotaan vaikka 2, niin siitä mehän saadaan jo kokonaispaine 6 baaria, koska absoluuttinen paine on vielä siihen lisänä. Se on vähän, se on kerrointa, siis painesuhde kerroin, se on tavallaan, niin kuin, se pitää ajatella sille. Maallikkona noin 2 pientä ahdinta on aivan todella pieniä. Kerrotko niistä vähän speksejä? No. Siis ne on todella pienet, mutta niin on moottorikin hyvin pieni. Niin. Nämä on modatut hieman. Mä halusin vähän erikoisspeksit näihin, mutta nämä on Audin pitkittäisen 1.8 turpon, sama vuosimalli, pitkittäisen 1.8 turpon vakioahdin, mihin on vaihdettu isompi pakosiipi, koska mä haluan, että pakopuoli virtaa paremmin. Mutta vakiokompuret niissä, mitkä on siinä 150 ja 163 heppaisissa vakiona. Just. Eli K03 029 malli. Joo. Ja sitten tuo iso ahdin, niin, se on Borg-Warnerin S300 SXC-sarjalainen. Okay. Eli se on niinku semmoinen rasempi sarja, aftermarket, se on pillettisiipi ja parempi laakerointi ja mitä siihen nyt kaikkea kuuluu sitten. Mua kiinnostaa ensimmäisenä, että miten toi käyttäytyy, millainen se on ajaa. No sanotaan, että tämä on ehkä arkikäyttäjän pikkasen epämiellyttävä aja tällä hetkellä, koska sitten kun me rakennettiin tätä ja mä tiesin, että tämä tulee ajetaan korkealla paineella, niin vähän otettiin ruttua pois, niin kuin tiedämme, miten tämmöisen turbomoottorin yleensä käy, kun otetaan ruttua pois alakierrokselta ja sitten kyseessä ei ole painetta yhtään, niin se on vähän laiskahkon oloinen. Mutta tämä syttyy nyt kuitenkin siinä, lähtee tekemään painetta jossain 2500 kierroksen jälkeen. Joo. Vähän vaihteesta riippuen, niin sanotaan 3,5 niin se on viimeistään niin kuin täyshönky päällä. Joo, täyshönky tässä tarkoittaa sitten. No semmoista 4 baaria ahtopainetta. Aivan, joo. Se on vaikea selittää ihmisille, jotka ei ole rakentanut compound setupia, että miten nopeasti sit painetta tulee. Se onkin, sit tulee niin käsittämättömän paljon, jos et sä hallinnoisit millään lailla. Dieselmoottorissa sillä ei ole väliä, koska se ei nakuta eikä mitään, niin. Se vaan menee laihalle. Ja se on itse asiassa mun tarkoitus, että mä ajan laihalla. Niin. Miksi? Tälleen maalikolle selitän. Laihalla tää palaa paremmin. Niin, se palaa paremmin ja koneen hyötysuhde kasvaa. Aivan, joo. Eli samalla syöttömäärällä, mikä mulla nyt on tossa, niin jos mä ajan sit paksumalla, se tuottaa vähemmän tehoa. Joo. Koska se hyötysuhde siinä palaamistapahtumassa huononee. Kyllä. Luulen ymmärtävän. Joo, ei siis se riippuu aina vähän dieselistä. Jotkut mekaaniset dieselit, siis tääkin on semmoinen puolimekaaninen pumppu, mutta sähköinen kuitenkin. Niin jossain mekaanisessa se on vähän semmoinen, että se tykkää ehkä vähän paksummasta seoksesta, mutta nämä on monta koulukuntaa. Mä oon ehkä tätä uudempaa koulukuntaa, että mitä laihempi sen parempi. Okei, minkälaisia ongelmia aiheuttaa tällaiset paineet, mitä sullakin tässä on? Niin? No, en mä oikeastaan Muuta kuin letkut pullahtelee. No letkut pullahtelee, niin sen takia mä niin paljon kuin mahdollista on ollut, niin käyttää tämmöisiä klämppejä. Joo. Mutta niitä ei pysty joka paikassa käyttämään, koska tässä pitää olla esimerkiksi tässä välissä, kun toi on koneskin, niin ne kuitenkin vähän heiluu. Niin, elää eri suuntaan. Ne elää, mutta... Niin, tää on käytännössä kiinteä sitten. Toi on taas kiinteä, mutta sitten
Tää on, tietenkin tässä täytyy ajatella, että tässä ei ole niin iso paine kuin esimerkiksi täällä. Täällähän on maksimissa ollut 3 paaria, mutta täällä on 4,5 paaria. Joo. Et toistaiseksi ei ole mitään, että valittu paksut letkut, oliko noin 4-kerroksiset silikonit, et ne nyt on kestänyt ihan hyvin. Et kunhan on kunnon huulokset ja hyvät klemmarit, niin ei ole sillä lailla paineista ollut ongelma. Joo. No sitten kun se täyshööki on päällä, niin mitä se kulkee? Kulkee? No siis mitä mä sen sanon? No mitä se voisi kulkea paremmin, niin, aina se on tämä sama ongelma. Sieltä puuttuu osia, että jotain sä oot sille tekemässä. Joo, no sanotaan, että viime kesä oli vähän semmoinen tekniikkamurheinen voimansiirron osalta. Okei. Että me lisättiin tehoa viime kesälle sillä, että sinne tuli 70 heppaa lisää ja joku 100 newtonia. Niin tuo vauhtipyörä rupesi hajoamaan, niin se hajosi aina keskiöstä irti. No mitä siellä oli tehoa? Siellä oli noin 470 heppaa ja vajaa 800 newtonia. Joo, se on ihan kunnioitettava lukema. Normikäytössä normi rauhallisessa katuajossa, kun vaihdetaan silleen rauhallisesti, niin se, ja tehopenkissä, niin se vauhtipyörä hajoaa, mutta kun siinä otat varttimailiin, niin se on niin raaka se vaihteen vaihto aina. Niin se elää sen verran, että se vaan katkee siitä niistä sit keskiöstä. Niin. Ja sulle tulee nyt sitten vahvempi vauhtipyörä? No juu, siis tässä nyt on puoli vuotta odoteltu, että nahkapöksy tuolta saisi jotain aikaiseksi. Että se lupaili jo tuossa elokuussa, kun tämä hajosi, että tehdään, mutta tuolla jo tammikuussa. No tällä käy talvella ajeta, että tässä vielä on aikaa. No äläs nyt. Kyllä tällä on ajettu talvellakin. Okay, siis tällainen kaunis pakkaskeli on, niin kyllä mä olen käynyt vähän surittelemassa. No mikä jottei, autot tykkää siitä, että niillä ajetaan. Niin, siis se pitää olla just semmoinen kuiva pakkaskeli, koska niinku, mulla ei ole tässä sisälokasuojia, niin kuin huomaat. Joo. Niin se sadekelillä paskoo, tai jos on tämän kurakeliin, niin se paskoo. Tai niin, täälläkin on ilmanputsari on tuolla ja turbot tulee tuonne. Niin. Joo, ja se on... Siis ei ole tarkoitus ajaa talvella, mutta joskus ihan sille käy huruttaa tuossa fiilistelee. Mutta... Miksei niin? Sä puhuit niistä voimansiirto-ongelmista, niin siirrytään siihen voimansiirtopuoleen. Joo. Mikä laatikko siellä on ja minkälaista? Siis tossa on ihan Audi vakio, itse tämän alkuperäisen moottorin vakiolaatikko, tuommoinen 6-lovinen manuaali. Ketrakin valmistama, kunhan se nyt oli. Joo. Onko ne samoja, mitä bensa-autoissa käytetään? On. Itse asiassa ihan, sehän tuossa vähän just aikaisemmin, ilmeisesti kuvasit Timon autoa, niin se oli bensa ja dieselissä on samat välitykset. Niin se on vähän hankala taas sitten dieselissä, kun se ei kierrä niin paljon, niin se ei mene, joutu vaihtamaan. Niin ne vaihtoalueet ei sitten ihan luokka yksi yhteen. Joo, että siinä on se harmipuoli, että mä joudun nyt tosi paljon kepittää tuossa alkuun. Niin, että se ei tipaha niin kuin niin, tai siis kun se vaan kierrosalue, kun mä voin venyttää 8 tonnia. Niin, juu. Niin se vaan on 6 tonnia se vaihdetaan, 6 tonnia se vaihdetaan. Se on sekuntia vaihto aina tuossa alkuun, että se on semmoinen nopea tapahtuma. Et se on vähän harmi, mutta katsotaan mitä mä siihen keksin. Että tuleeko siihen joku eri laatikko tai siirrytäänkö automaattiin sitten kokonaan. Joo. Niin monet dieselmiehet suosii automaattia. Joo, siis se on jossain määrin helppo, koska sä pystyt herättämään sen sit viivalla turbiinia vastaan ja kaikkia tämmöisiä ominaisuuksia. Toki sit se vaihtotapahtumakin on kiva automaatissa, että tavallaan se veto ei oikeasti katkee kunnolla missään vaiheessa. Kuvittelisin, että tämä on kuitenkin niin helpompi herättää kuin tämmöinen kolmiturbosysteemi, kuin että sulla olisi pelkästään tuo yksi iso tuolla. Joo, mutta tässä on vaan se, että tämä ei ole common rail turbo dieseli. Niin. Että tämä on vielä jakajapunkki, tämä ei ole ihan niin älykäs vielä, että mä saisin semmoista kunnon launchipaukkua tuolla tehtyä. Niin mä joudun isolla kierroksella menemään, niin siitä lähdetään. Vähän reilu, onko mun 5400 nyt lähtökierroksella? Okei. No, kuulostaa dieseliksi kova, mutta siitä se tykkää. Joo. Et se siinä mielessä, vaikka on pienet tahtimet, mutta kun mä en saa siihen kuormaa, niin se ei herää. Joo. Niin se on nyt pieni murhe. Yksi kesä, kun mä ajelin vielä Blacklistia, siis ihan läpällä tuli mentyä mukaan siihen, niin silloin me kokeiltiin sitä, että käännettiin myöhäiselle pumppua lähdössä sille, mutta sitten kyllä se heräsi.
Mutta sitten siellä tuli valtavasti valkoista savua, kun se ei pala. Niin joo. Mutta sai sitten semmoista show-juttu, että sit sai liekkiä ja savua ja kaiken väristä savua. Mustaa, valkota, harmaata ja liekkiä. Kaikki sävyt. Joo, se oli, savua oli kuin taikurin teltassa. Oliko se ainoa dieseli Blacklistin? Joo, ei kun itse asiassa, olikohan se hetken aikaa oli tuo yksi Pemarikin. Mikähän sen nimi oli? Se ajalla semmoisen Coupe 335 D-Pemarilla. Me oltiin samana vuotena. Siinä oli vähän kuin Blacklistilla oli niin kauhean tekniikkamurhe ihmisille, niin uskallan Janne sitten joskus heitti läpällä, että lähde mukaan ajamaan. Niin. Ja kaverit ajaa. Satan jolla auto läjässä. Niin. Että lähde ajamaan, että saadaan vähän autoja tuohon viosta. No lähdetään vaan. Et se oli sinänsä hauska kausi. Siinä oli niin vähän autoja, että mä olin Blacklistan numero 5 kauden jälkeen. Että se oli niinku, ehkä ei kerro ihan koko totuutta autosuorituskuvista, mutta näin mä se, että pysyy läjässä, se riittää. Joo. Mielellään olisi kyllä kiva saada useampiakin dieseleitä, että jos siellä jollain katsoo, löytyy joku hyvä, niin iskikää kommenttia tuohon alle. Joo. No mä en tiedä, onko just se Blacklist, niin se voi olla, että se on ehkä kuopattu, kun nythän tuli tämä No Prep Challenge, että aika lailla Blacklistin autothan meni sinne. Joo. Että ehkä joku vierompi sitten katuautolle. Että kaikki katuautot ei tarvitse olla 7 sekunnin auto, että pärjää Blacklistilla. Niin. Mitä se muuten kulki vesivehmaalla? Se jäi äsken vähän kesken. No niin, se jäi vähän kesken, joo, siis suorituskyvystä, joo, mutta siihen harhaillaan aina. Niin, joo, siis viime kesänä, ennen kuin se hajosi, sitten polttopyörä hajosi, 11.81 oli paras. Okei, no se on tosi hyvin kyllä. Ja mitä siinä oli, 192 loppunopeutta. Joo. No, mutta se oli vielä tosi, siis mä oon lähtenyt paremminkin, että se oli vähän vielä huonon lähdöllä, että se oli... Pitääkö se lähteä silleen niin kuin sutien vai? Vähän. Joo, että se on pakko antaa vähän sutia. Joo. Niin sen hallinnointi just on siinä, että niin se säätää sen lähtökierrokset. Että se on semmoista tarkkuuslajia manuaalin kanssa. Toinenkin Audi-mies puhuu, että se olisi hyvä, että se lähtisi vähän sutiin. Joo. Kato, jos se kuolee siihen viivalle, niin se on paljon pahempi. Niin, sitä ei enää sitä herätellä. Niin. Että se on jo parempi, se on näin päin. Joo. Tämä suti yllättävän vähän. Että siis me ollaan Timon kanssa ajettu kisaa. Ja sehän jää aina sutiin, kun mä lähden pois. Vaikka tää sutii, mutta tää etenee myös tosi hyvin. Että se on semmoinen sopivasti siihen ykkösvaihteelle tehoa. Että se ei aina auta. Että jos on tehoa, niin se pitää saada myös katuun. Että silleen. Kyllä. Siis joku 11.5 mulla oli tavoite tälle kaudelle ajaa. Tai viime kaudelle siis. Niin. Tälle kaudelle nyt täytyy... No mikäs tälle kaudelle on sama? No varmaan sama. Niin. Sama, joo. Kun siinä oli, mä en osaa nyt sanoa kuinka paljon se pystyy vertailemaan, mutta siinä oli 0-100 4,2 sekuntia vähän reilu, joku melkein 4,3 siinä 11.8 ja mä oon kuitenkin käynyt 3,9. Et onko se suoraan siihen aikaan, niin en osaa sanoa. Se jää nähtäväksi. Se jää nähtäväksi, joo. Mutta siinä on niin kuin manuaali kanssa on aina vähän, että kaikki pitää osua kohdille. Joo. Ja Audille aika, joka on 11.81. Sulla on paljon rojua siirretty tänne takakonttiin, akkua ja bensaromut ja mitä kaikkea. Joo, tai dieselromut, tarkkana nyt. Mutta joo, siis akku pois, niin kuin tuolla oli ehkä nähtävissäkin aikaisemmin, että siellä on vähän vähemmän tilaa. Joo, se on aika ahde. Ja sitten tähän on lisätty siirtopumppu, ulkoinen syöttämä tuonne polttoainetta. Tuommoinen Hollin pillettipumppu. Mitä se nyt on, 150 gallonaa tunnissa, että se on joku ihan riittävä tähän. Ja ohjaustehostimen pumppu. Mikä toi on? Toi on ohjaustehostimen pumppu, tuommoinen Opelin, itse asiassa taisi olla Kia Astrasta. Joo. Et sinänsä ympyrä sulkea. Siellä se on vaan konehuone, se menee letkuja pitkin sitten tuonne ohjaustankoon. Joo. Ja sitä nyt ohjataan sitten tuolla Maxekulla, joka mun tuossa rinnakkain. Ja samoin tuossa Maxekulla ohjataan näitä kaikkia
Niin tämäkin on maksikulla ohjattu. Joo, siis ohjataan niinku näitä ylimääräisiä, mitä autosi on vakiona. Joo. Et on siellä auto oma ohjelaite vielä, siis autopaineen mukaan ohjaa syöttöä ja säätää sitä. Että se vaan toimii sinne niinku rinnalla. Se on rinnalla siinä. Ja mä saan lokeja, että se on vähän asetettu sille, että siellä on antureita ja kanväännön kautta saadaan vähän tietoa sitten maksekuun siitä orkkispurkista. Että se on lähinnä semmoinen, että se ei varsinaisesti ei ohjaa niinku mitään polttoainetta eikä mitään. Ahtopainetta se ohjaa. Okei. Sillä, että meitä on pienempiä ahtimia. Voisi kuvitella, että sulla on 2 tolleen rinnakkain, niin sitten seuraa kaikenlaisia ongelmia. Ei se ilmeisesti. Ei. Siis siinä saattaa jossain tilanteessa olla semmoinen ongelma, että jos ne todella menee epäsynkkään, niin saattaa olla, että toinen ahi rupeaa sakkaa. Okei. Mutta tuossa nyt tietenkään ei tule ihan helposti sitä ongelmaa vastaan, koska sitten jo etupuolet paineistetaan tasaiseksi. Ja tuossa on mekaaninen pumppu, että ei... Et se on sillä lailla ehkä hyvä systeemi. Joo. Sun puuttuu tää takapenkit ja kaikki, niin onko tähän pakettiautoksi rekisteröity? Joo, siis tää on tämmönen veronkiertopaku, niin sanottu. Joo. Mutta se on myös ihan kevennyksen takia. Joo, ja mä katsoin, että sä oot repinyt täältä. Juu, tässä vähän just tänään rapsuttelin itse tuosta vähän reunaa ja mitä nyt sain. Vähän tuossa koitetaan keventää niin paljon kuin mahdollista. Kattoverhoilut ja kaikki. Kaikki. Tää on ihan, kun nämä on niin painavia, vaikka tämäkin on yli 20 vuotta vanha auto, 25, niin kyllä tää silti painaa aika paljon. Mitähän tämmönen? Siis tällä se näen 1500 kiloa tyhjänä ilman kuskia. Et se on riisutusautoksi yllättävän painava. Joo. Et sanotaan, että jos siihen lähemmäksi 1400 pääsisi, niin se voi vaikuttaa aika paljon. Joo. Mutta se vaatii ehkä vähän jotain. Penkit pitäisi vaihtaa johonkin kuitumallisiin ja ehkä lasit ja fleksejä ja tällaisia. Niin, se menee jostain vaiheessa, niin se menee tosi hankala. Se menee se suorituskyky löytyminen painon kautta. Joo. Sitten jos haluaa pitää tämmöisen sleeperi-luukin, niin kuin mulla on ollut ajatus, että haluaa pitää ulkoisesti sen ihan täysin niin kuin vakiona. Kyllä. Että se ei tavallaan niin kuin herätä ehkä sillä lailla huomiota kuin joku ehkä viritelmpi auto tai jollain tämmöisellä. No sitten jotain maalattua hiilikuituosaa laittaa. Niin. Se tulee todella kalliiksi. Se tulee todella kalliiksi, kun tämä on kuitenkin vähän tämmöinen budjettiluokan harrastus mulle. Niin, kyllä. Että ihan kaikkea ei pysty laittamaan. Joo, ymmärrettävä. No niin, eli ulkokuoreltaanhan toi on tosi orkkiksen oloinen. Onko sille mitään käytännössä tehty? No ei oikeastaan. Että siinä on S4 helmat ja puskurien RS4. Mutta se on ollut mulla jo, se on siirretty edellisistä autoista tähän vaan. Joo. Et muuten tää on ihan vakio. Hetkinen, oliko tässä S4 takapuskuri? Ei tän olla. Okay. Ihan vakio taisi olla sekin. Piti tarkistaa. Nämä renkaat, niistähän me voitaisiin vähän puhua, että noillako sä oot sitä markkimailiakin ajalla? Joo, siis nämä on ihan, itse asiassa tässä on tällainen vanteet ja renkaat, millä normaalisti ajetaan. Että siinä on tommoset katusliksit, Nankangin AR1. Joo. Et ihan katulailliset, kuvioidut. Joo. Vähän antaa ehkä pitoa lisää, mutta muuten ihan ei ole mitään kiihdytyssliksiä niin sanotusti. Etkä ole sellaisille kokeillut ajalla? En ole kokeillut, mutta vielä toistaiseksi ei ole niin paljon pitovaikeuksia. Ei ollut tarvettakaan. Niin. Kyllä. Ihan mielenkiintoista olisi kokeilla. Ja yksi mikä kiihdytysliksessä tulee se ongelma, että sit, kun nämä yleensä haluaa pienemmät vanteet. Niin, joo, niin sitten tulee jarrujen koko ajan. Mulla on taas otteessa pakko pitää tämän katolleen auto, niin muutoskatsastetut jarrut. Kyllä. Niin, ne pitää olla ne isommat. Joo. Että nämä on S4 jarrut tässä. Kyllä. Ja eihän siinä, kun se on neliveto, niin ei siinä äkkiseltään tule ongelmia pidon kanssa varmasti. No ei mun teholuokassa, sanotaan näin. Et sen verran tässä vielä rukattiin, muokkasin vähän apurunkoa tuossa, että saatiin pikkasen kamperia sillä, että on rinkas vähän pystympänä. Joo. Erillisiä osoitettu alusta, kun se tahtoo aina vähän mennä negatiiviselle voimakkaasti, kun madaltaa autoa. Joo. Nyt saatiin vähän rengasta pystyä ja pitoa sitä kautta lisää. Joo. Se oli tuossa ajatuksena, mutta joo, ei se muutenhan se koitetaan pitää vakiona semmoinen pappaluukki. Edellisessä oli semmoiset kuraläpätkin oikein, niin se olisi tullut oikein hyvä
lisän tähänkin vielä. No mites muuten tulevaisuuden suunnitelmia sulla on auton suhteen? No tehoa lisää tietenkin, Totta kai. Selvää. Ja saada voimansiirto kestäväksi ja sitten sisälle on tarkoitus laittaa kaaret. Että täytyy vielä selvittää, että millaiset kaaret sinne saa niin, tehtyä. Säännökset on nyt muuttunut. Juu. Että se täytyy tässä keväällä selvitellä. Et mä luulen, että ne kaaret ehkä jää sitten ensi talveksi. Kyllä joo. Tässä on sen verran ohjelmaa mulla tälle talvelle. Joo, se kevät tulee yllättävän nopeasti joka vuosi. Joo. Vaikka nyt ulos katsoen ei sillä tunnu. Niin, tuossa on tietenkin töiden osalta sillä sen verran ohjelma, että ei välttämättä kerkeä ihan niin paljon paneutua tähän. Kun muuten tämä toimii, että tässä ei ole niinku mitään muuta kuin jos saisi vaan se vauhtipyörä. Että se on ainut, mikä Joo. tässä on. Se paikalle ja sitten muuta kaavaamista käyntiä taas vetoja. Joo. Että se on ainut, mikä tässä on remontin alla tällä hetkellä. Et jäi kausi vähän lyhyeksi viime vuonna, niin 2 vauhtipyörää hajotettiin. No. Siihen täytyy saada muutos. No, me nähdään kesällä varmaan vesivehmaalla. Ei, me nähdään juu, ja kaikissa muissakin tapahtumissa sitten varmaan. Selvä, hei, kiitos paljon, että pääsit näyttämään meille autoja. Kiva, että tulitte. Ja laittakaa meidän kanavatilaukseen, jos ei niin ole tehty, ja Marttinin kanavan voi laittaa myös. Me laitetaan linkki tuohon. Joo, Big Diffas on kanavan nimi, YouTubesta löytyy. King Diesel Racing on sitten muuten sitten Instagramissa ja vähän jotain TikTokia, mutta siinä aika vähän. Siinä kuulit. Se on moro.